erittäin paljon tervetuloa, hienoa, kiitos, kun pääsit mukaan. Onneksi olkoon, niin kuin tässä tavallaan tuli jo sanottua, 50 vuotta on miehen ikä. Niin tuota, mikä on ollut tähän mennessä hienoin syntymäpäivälahja, yksittäinen syntymäpäivälahja, jonka olet saanut, ja todetaan, että et saa sanoa, että se on yleisön tuki? Nyt sä kysyt aika vaikeeta, mutta mä sanoisin, että paras syntymäpäivälahja niin tähän mennessä on ollut täpötäys Hartwall Arena 21. päivä tänä menneenä kuuna, eli syyskuuta. Meillä oli iso konsertti ja mä en voinut kuvitella, että niin paljon ihmisiä ja sillä fiiliksellä, kun sä vaan lauloit ja esiinnyit ja jengi kannatteli sua niin kuin kehdossa, niin aivan. Sen parempaa synttärilahjaa ei oikeastaan voi niin kuin odottaakaan. Itse olen kerran saanut täpötäyden Hartwallin tuopin syntymäpäivälahjaksi, mutta se oli hieman vaatimattomampi. Mutta joka tapauksessa meilläkin on sinulle syntymäpäivälahja. Hyvät naiset ja herrat, tuodaan tervetulleeksi taiteilija Juhani Palmu, tervetuloa! Maestro Palmo on lupautunut maalaamaan sinulle syntymäpäivälahjaksi jonkinlaisen muotokuvan. Juhani, minkälainen aihe kirka on maalarille? Hyvin kiinnostava. Mä ajattelin, että mä teen hänestä semmoisen, mullahan on nykyään muumio-torso-aiheita, ja kun 50 on, niin siinä alkaa vähän muumioitumaan. Mutta mä teen kapellimestarin. Tämä oli kaunis avaus, Juhani. Erittäin hyvä. Mä teen kapellimestarin frakki päällä. Kyllä. Ja sitten yleisöä sinne mukaan. Se on erittäin hieno. Hyvät naiset ja herrat, Juhani Palmu, annetaan aplodit ja jäämme odottamaan, mitä tapahtuu. Käsitellään tähän alkuun muun muassa tänään laajasti lehdissä ollutta hovioikeuden päätöstä, paljon puhutusta elatusmaksuasiasta. Ja tänään todellakin saatiin päätös ja joudut maksamaan 2500 markkaa kuukaudessa tästä eteenpäin. Mitä mieltä sinä olet tästä päätöksestä? No sehän on, mä korjaan sua vähän, se on raastuvan oikeuden, käräjäoikeuden päätös. Ja siihen on tyytyminen, kun kerran päätös tulee, niin oikeuden päätöksiä niin kuin noudatetaan, ei se ole sen kummempaa. Aivan. Voisin sanoa, että tämä on aika hyvä kuukausiraha. Minä itse sain aikoinaan 100 markkaa kuussa, että se on paljon parempi ainakin sille lapselle, joka sen elatusmaksun saa. Aivan. Se on ihan okei. Mutta mennään sitten näihin tärkeisiin asioihin. Nimittäin viime vuonna nähtiin Mestarit Areenalla ja tänä vuonna synttärit, niin olen tässä miettinyt, että mistä me löydetään esimerkiksi ensi vuonna syy siihen, että sinut nähtäisiin jälleen jäähalleissa. Että tuleeko mistään tapahtumasta kuluneeksi pyöreitä vuosia, esimerkiksi poikuuden menetyksestä 40 vuotta? En osaa oikein sanoa enää tässä vaiheessa. Sehän on ollut siis... Tuntenut itseni etuoikeutetuksi, että mä oon saanut tehdä tämmöistä duunia. Mä oon tehnyt sitä kohta 38 vuotta ja mä oon laulanut koko ajan. Ja se, että se sit loppujen lopuksi palkitaan sillä tavalla, että sulla on niin moni ikäistä eri sukupuolta edustavia yleisöä, joka palkitsee sen tulemalla paikalle. Tulemalla pitää bileet. Nythän me lähtee just 13 keikan tämmönen konserttikiertue, joka käsittää pääasiassa jäähalla ja ympäri Suomea. Ja ne on mennyt äärettömän hyvin. Ja tämä suuri hetkirundi, mikä meillä on menossa, niin se lähtee nyt ensi lauantaina ja se lähtee starttaa Savonlinnasta. Käydään tämä ensin läpi, mutta en mä pysty kyllä sulle vastaamaan, mikä se voisi olla. Minulla on vain sellainen tuntuma, että vielä tämänkään kiertueen jälkeen et aio vetäytyä saattokotiin. Niin kuinka vaikeaa on tällaisten keikkojen jälkeen palata sitten esimerkiksi Köyliön Lallintalolle tai jollekin muulle vastaavalle areenalle näiden areenoiden jälkeen? Ei mitään, erittäin iisisti. Mulla on kaikkein kovin keikka tähän mennessä on ollut tietenkin tämä Mestarit Areenalla, kun meillä oli stadionilla 40 000 ihmistä. Ja sieltä kun sä lähdit sitten Forssan torille ja sieltä pikkuhiljaa pudottautuu, niin mulla ei ole mitään ongelmia palautua maanpinnalle, koska mä oon aika realistinen. Mä kuljen onneksi jalat maanpinnassa ja jos ei, niin pannaan sitten 10 kilon puntit tuohon, niin kyllä varmaan pysyy jalat kiimaassa. Aihe, joka minua on viime aikoina hiertänyt, on se, että kun sinä harvana artistina hallitsit sekä rockin että
iskelmä, niin kumpaa lajia tuo sinun tämänhetkinen puolipitkä hiusmallisi edustaa? Että onko se lähempänä iskelmää vai rockia? Yleisö voi päättää. Mä en pysty siihen. Tää on ehkä tämmösen ikäkysymys kenties. Rollaattori puuttuu vielä. Ikäkysymyksissä saimme myös pysyä, nimittäin 50 vuotta on aina jonkinlainen rajapyykki. Niin miten tämä aikuistuminen näkyy esimerkiksi kiertueelämässä, että luetteko keikkabussissa nyt Hustlerin sijasta esimerkiksi ET-lehteä ja sitten toisaalta backstageillä Kori Bisse on vaihtunut pikkupullon sherryä. Miten tämä näkyy ihan käytännön kiertueelämässä? Ei se käytännössä näy yhtään. Yhtä lailla villiä tai yhtä lailla rauhallista meininkiä kuin ennenkin. Eli Hustler ei ole julkaisuna menettänyt tehoa. Ei. Ei millään tavalla. Joka tapauksessa Kruunuhaassa sinut tunnetaan erittäin kovana lenkkeilijänä. Niin mietin vaan, että juoksetko sinä pääasiassa pitkää vai lyhyttä matkaa, että onko päämatkasi esimerkiksi pikaspurtti kolmeen Liisaan vai? Siinähän olisi tietysti Liisan kadulla aika monta kivaa kapakkaa, jossa voisi käydä, mutta yleensä se on semmoinen 10 kilsan päivän aherrus, mikä lähtee aamun avaus. Mutta sanotaan, että Liisakadullahan on 3 Kruunua ja 3 Liisaa ja Savannaa ja vaikka mitä. Niin siinä voi vetää se eräänlaisen 5 ottelun. Joo, jopa, kyllä, että kyllä. Sulla on kaikki. Kiitoksia erittäin paljon, naiset ja herrat, Kirka. Kiitos. Arvokasta lähetysaikaa syödään jollain helkutin aplodeilla, mutta katkon jälkeen joka tapauksessa tutustutaan Juhani Palmun syntymäpäivälahjaan ja meillä on lahja myös naispuolisille katsojille tänne saapuu Ville Valo. Pysykää mukana, nähdään hetken kuluttua.